treenistä. Joo, sitä on oltu nyt täällä päivä täällä metsässä. Ja ei oo kyllä hirviä vielä näkynyt. Poroja on kyllä löytynyt. Sehän on täällä Lapissa aina vähän semmoista, että joskus löytyy niitä porojakin. Mutta ei oo tosiaan hirviä nyt löytynyt ainakaan vielä. Sää on kyllä kommei. Aurinko paistaa nyt. Tuulee melko kovasti. Muuten on kyllä ihan hyvää keliä täällä olla ulukoilemassa. En tiedä minkälaisen videon tästä teen. Mulla on vähän kuvia varmaan tullut tästä sitten tänään päivän. Tänne lisään sitten kanssa tähän videolle. Joku vaan varmaan ehkä pikkupätkän vielä lisääkin tuossa. Katsotaan nyt mitenkä. Joo, ei oo tosiaan hirviä tapahtumia, ei oo näkynyt. Että. Mut katsotaan sitten, että koira on kyllä vielä metässä tuolla. Että. Eihän sitä tiedä vieläkö tästä iltapäivällä kehkeytyy. Minkälainen tapahtuma. Mut onpahan saanut olla ainakin ulkona tänne. Mukavia maisemiahan täällä on. En tiedä näkyykö se tuolta takkaa vähän se niin. Siellä kuitenkin on tuota maisemaakin ja vaaroja. Ja sen semmoista. Joo, siinähän niitä poroja syöpi tuossa. Mä menen tuonne ojaan penkalle näkemään. Toinen taittaa tulla meitä vastaan tuossa. Katsotaan nää. On okei, sarvipää on tämä. Isot sarvit. Tuolta sai kahteen lommeet. Siinä ne vaan talustellaan. Ei liiku nyt mihinkään. Tullo se tänne päin. Tuolta näkyy toinen tulevan tuolta. Sieltä ne lähti viipottamaan. Ei ne kovin kauas mene. Joo, se alkaa jo ruskan merkkejä olla. Että tässä on aika keltainen jo tämä puu. Että muissa nyt ei vielä niin älyttömästi, mutta on. Tämä niin osuu tähän silmään. Tämä oli jo ihan keltainen. Ja kyllä se vaan syksy tullut. Huomenna aamuksena tänne lupas pakkasta. Tuuli on kyllä kovaa tosiaan. Varmaan saattaa tässä videollakin vähän kuulua, että eläkkeen ihmetellä, että kohdissa. Tuossa puuskissa aina ottaa. Mutta ei kai tässä videolla tämä enempätä, niin katsellaan tuota, niin minä varmaan vähän lisään sitten tähän videolle vielä. Mutta jos ei tule mitään tähän, niin otetaan tähän jo loppu, että morjensta.